Niin hänellä on tuota probleema tässä oikeassa polvessa. Elikkä ongelmana on, siellä on kulumaa. Sitten siellä on semmoista ylimääräistä tavaraa, joka aiheuttaa tulehdustilannetta. Tämä on nyt meidän kolmas hoitokerta. Tämä oli alussa, tämä oli niin kuin potkupallo. Mä laitan tänne muutamat neulat. Pikkusen nipistää. Noin. Eikä saadaan tuonne nestekierrot pelaa. Saadaan tulehdusta vähän rauhoitettua näille neulalle. Tuonne menee yksi. Noin. Tää semmonen sentti sisään. Tähän ei tunnu mitään kipua siihen. Kipua ei saa tämän hoidon yhteydessä niin kuin tunne. Aquí poquito. ¿Duele aquí? Un poco sí. Aquí. Ahí. Vale. Y aquí ponemos una al cura. Vale. Ahora relájate. Sí. Relájate.